Tällä videolla mä näytän esimerkin jos-funktion käyttämisestä. Eli meillä on tässä lista myyjiä ja myyjillä on tietyt myyntiluvut. Ja nyt sitten myyjän palkkioprosentti riippuu tuosta myynnin määrästä. Ja täällä meillä on kerrottu, että jos myynti on 28 000 euroa tai yli, niin palkkioprosentti on 5%, muussa tapauksessa palkkion prosentti on 3%. Ja ratkaistaan tämä homma käyttämällä if-funktiota. Mä menen tonne Formulas kaavat välilehdelle ja sieltä Logical-kategorian alta valitsen if-funktion suomenkielisessä Excel-käyttöliittymässä, tai siis jos-funktio. Ja me saadaan tähän ikkuna, jossa meiltä kysytään tämän funktion parametreja. Ja nyt tämä ensimmäinen parametri, jota meiltä kysytään, on väite, jonka arvo on joko tosi tai epätosi. Ja nyt kun me ollaan kiinnostuttu tästä ensimmäisestä rivistä, niin täällä se väite on, että Jacksonin myynti, joka on kerrottu solussa C4, on suurempi tai yhtä suuri kuin tuo raja-arvo 28 000. Ja mikäli tämä on totta, niin solun arvoksi tulee 5%, muussa tapauksessa arvoksi tulee 3%. Tuolla me jo nähdään tämän kaavan lopputulos, eli ihan hyvältä näyttäisi. OK:lla voidaan hyväksyä toi. Ja mennään tonne täyttökahvan päälle. Saadaan musta plussa kaksoisklikkaus, jolloin automaattisesti täytetään tonne viimeiselle riville asti. Kopioidaan tuota kaavaa. Nyt huomataan, että tämä muotoilu pikkasen sotkeentuu, mutta ei hätää. Klikataan tuolta ja valitaan Fill without formatting. Ja tämän jälkeen voitaisiin sitten mennä vielä Home aloitusvälilehdelle ja laittaa prosenttimuotoilu tuolta päälle. Ja nyt meidän on sitten helppo laskea tuohon palkkiosarakkeeseen palkkion määrä, eli myynti kertaa palkkioprosentti. Mä hyväksyn tämän painamalla kontrollia ja sitten enteriä, jolloin pysyn tässä samassa solussa. Ja sen jälkeen sama homma. Menen käyttämään täyttökaavaa, kopioin kaavaa alaspäin viimeiselle riville asti. Ja sama juttu, fill without formatting, niin muotoilu pysyy hyvänä. Ja nyt tämä on toki jatkuvasti ajan tasalla nämä luvut, eli jos täällä myyntiluvut muuttuisi, niin meillä tuossa palkkioprosentti päivittyy sen uuden myyntiluvun mukaisesti.